Viimeinen ilmoittaa sen. Tarkistakaa ovi. Nyt. Lukossa. Harri, mitä sä täällä teet? Joo, heti eteenpäin ohi vuorokaa siitä. Ja vielä eteenpäin köytälää seuraavalla, vaan eteenpäin. Hyvä. Tarkistakaa ovet. Tyhjä. Valmis. Ja lukos. Omia. No se oli nopea. Okei, okay, joo, kuulot pois sanoa, niin mä tossa vielä. Täällä on kaksi kuulaa. Tässä on kaksi kuulaa. Okei, se on paikka.